Kun tuli satuja veli mukaan, etsimään ateita maan. Kuljetaan yhdessä missä vaan, tule mukaan katsomaan. Tervehdys ja oikein paljon tervetuloa jälleen uuden videon pariin. Tähän aluksi haluan kiittää teitä uusia tilaajia. Teitä on tullut ihan mukavasti. Samalla kiitän kaikkia katselijoita, kommentoijia, peukuttajia ja ennen kaikkea maanomistajia, jotka mahdollistaa meille tämän harrastuksen. Tänään ollaan taas ihan uusissa maisemissa. Siitä laitettiin silloin joku aika sitten teille vähän ennakkoinfoa, joten menkääpä Satun luokse katsomaan, missä me olemme. Kiitos veli puheenvuorosta. Minunkin puolestani kiitos teille kaikille tilaajille ja katsojille. Teitä on jo tosi iso määrä. Tosiaan tuossa aikaisemmalla videolla muutoksia kanavaan ja kauden 26 suunnittelua kerrottiin vähän, että mitä oltiin ajateltu tälle kaudelle. Ja nyt ollaan täällä tien pohjalla. Itse asiassa tässä takana, missä me ollaan, niin tässä kohtaa on ollut jonkinlainen rakennus, ainakin niiden vanhojen karttojen mukaan. Tervetuloa meidän matkaan katsoa, mitä täältä vanhalta tienpohjalta löytyy. Siinä olisi ensimmäinen 89 on ID. Sieltä löytyy tämmönen katkennut. Olisiko joku katkennut? Jaa, tää saattaa muuten olla lyttyyn mennyt luotikin. Kyllä se on todennäköisesti lyttyyn mennyt luoti. Semmosella lähdettiin liikenteeseen tällä kertaa. Rautaa siinä jälleen. Kun metsässä ollaan, niin kaivetaan nyt nekin. Mitäs sieltä tulee? Naula. Siinä 65. Siinä on maa vielä niin jäässä, että katsotaan. Ei, kyllä se taitaa tulla sieltä. Olisiko se täällä paakussa? Ei. On vielä enempi tuossa. Olisiko se siellä? No niin. Se taitaa siinä näkyä.
Mikä hän on? Joku neliskanttinen. On niin jäässä vielä. No niin, tämä on nyt hyvä merkki siitä, että tässä on ihmisiä liikkunut. Sanoisin, että kyseessä on vanhempi solki. Katsotaan mitä sieltä löytyy. Siellä. Mättähän alla. Aika pinnassa, joten ei tiedä hirveän hyvää. Sinnekö se tipahti? No joo. Selkeästi täällä on kuljettu. Kovin näyttäisi hevosen kengän naulalta. Joo, täältä keskeltä metsää löytyi tämmönen. Sanoisin, että tämä on ollut kyllä vanha pelto. Sen pystyy päättelemään tuosta hyvästä multamaasta. Ja täällä on tämmönen raudan sekainen 4-5. Kyllä, kyllä. Tämä saattaa olla jostakin, olisiko hevosvaljaista, jos hevosella on kynnetty. Traktorilla tässä tuskin ei ole kyllä ajettu. Mutta jonkunlainen merkkihän se on tämäkin. Että ihminen täällä on ollut. Heittelee aika lailla, mutta kiva soundi. Joo. Hetkinen. Olisiko jostain pullon reunasta? Hetken jo vähän saan melkein katsoa, että wow! Sormus, mutta ei. Joku reunus jostain purkista. Mallihan oli ihan just hyvä. No niin, otetaanpa tässä välissä pikkusen maisemakuvaa. Siellä kuuluu Vortexin piippaus. Mut joo, me tultiin niinku katsomaan sitä vanhaa tienpohjaa. Se menee nyt tuolla päin se vanha tienpohja. Niin täältä tosiaan löytyi tämmönen vanha pelto. Kyllä se peltona, näytän tuosta. Siitä näette, siitä menee tommonen rajaoja tai muu. Mut siinä on todennäköisesti sitten ihminen on kyllä istuttanut nuo kuuset. On niin suorassa rivissä ja täällä menee tämmösiä ihan mukavia käytäviä, mitä
huispailla. Mutta joo, jatketaan etsintää. Taas kovin heittelevää. Mutta rautaa suurimmaksi osaksi. Okei. Välillä muutakin kuin hevosenkengän nauloja. Siinä on vanha solki. Pieni, mutta hyvin hapettunut. Mutta jälleen merkki siitä, että täällä on oltu. Siinä on 67. Ei tämä kovin jäässä ole. Täällä on taas sitten savea. Sieltä tulee puujuuri. Joo, se olikin noin paljon mentiin ohi. Aika paljon mentiin ohi. Menee kyllä jo niin pieneksi, että pieni se onkin. Ei kyllä yhtään mitään käsitystä. Pitää katsoa ja putsata paremmin, että mikä tämä on. Siellä meillä oli rautaa jossain. Siitähän se tuli ylös. Okei. Nyt ei näytä kyllä rautanaulalta. On kyllä aika jämerä.
Enpä tiedä. No, selvitellään. Laitellaan kuvaa. Kasikakkonen. Jaha. Justiin niin tämmöisten takia kannattaa kyllä olla tämmöiset hyvät hanskat kädessä. Mä en tiedä, onko tämä lampun kanta vai mikä tämä on. Jonkunlaiset kierteet tuossa on ja samoin tuolla sisällä on ollut. Voi olla, että tämä on vanha tämmönen lampun kanta, mutta tuolla näyttäisi olevan pätkä jotakin lasia tai vastaavaa vielä sisällä. Niin näiden kanssa pitää olla tarkkana. No niin, oikeilla jäljillä ollaan. Täällä on kuljettu. Vähän on saanut osumaa tuo. Mutta hevosen kenkä. Tuoko onnea meille? Täällähän on pintalöytö. Jonkun aurinkolasit on jäänyt tänne. Hetken aikaa ne on ollut siinä. Nää vaikuttais ihan kaikin puolin ehjältä. Mutta on ne hetken aikaa siinä ollut. Semmoset. Rautaa ja siinäkö se on? No niin. Hevosen kenkää. Mallia vanha. Reuna antaa kyllä osviittaa siitä, että vanhasta on kyse. Mutta joo, voin toki olla väärässäkin, mutta vanhoissa hevosen kengissä tää reuna on vähän tämmönen piparkakkumainen. Mut joo, hyvä merkki, hyvä merkki. On hiljasta. Hiljasta on, mutta katsokaapa mitä tänne on pinkattu. Siinä on jollakin mennyt pokasahan terä poikki ja sitten se on siististi tuommoiselle kumpareille jättänyt nämä. Ne on hetken aikaa siinä ollut. Aivan upeeta maastoa. Mikäpä tämmöisessä on huispailla. Kaunis sammaleikkoja. No okei, vähän joutuu noita oksia tuossa väistelemään, mutta tässähän on mennyt ihan selkeä polku tonne. Kaivetaanko sieltä nyt samalla seuraava hylsy esiin? 66 ID. Tää on varmaan ainakin 10. Tuossa oli aikaisemmin semmonen tämmönen ruokintapaikka ja sitten ihan tämmönen paikka, missä niitä kyttäillään siellä. Niin
näitä täältä varmasti löytyy, mutta ei nyt ihan jokaista aleta tähän videolle laittamaan. No niin, siinä on semmonen rautasignaali. Täällä on taas meillä puun juuri. Se on juurikin siinä. Juurikin siinä juuressa. Hehe. Eikö se ole tuossa? Näin. Siinä on. Ei mitenkään hirveän vanha hevosen kenkä. 76 ID. Noi kaikki tähän mennessä olevat hylsyt on ollut semmoista 60 jotain. Kävisikö meillä kerrankin tuuri, että olisi jotain muuta? No ei käynyt. Hetkinen. Onko tää ammuksesta? Nyt en osaa sanoa, kun en tunne näitä niin paljon. Mutta on päästä sileä. Mutta joo, uskoisin, että on luoti kyseessä. Näkyis noi viivat tossa. Mut joo, erilainen kuin muut. Te, jotka harrastatte näitä ampuma-aseita, niin te varmaan tiedätte paremmin. Siinä on voimakas rautasignaali. Mikäs härdeli tämä? Oho. No ei tämä, en tiedä onko tämä joku koristi. Ei välttämättä. Joskus aikoinaan löysin semmoisen saman tyylisen sieltä hevoslaitumelta, mutta tämä taitaa nyt olla vain joku muu. Onko tää semmoista levyä, missä on noita? No, semmonen sitä nyt joka tapauksessa. Siinä jossain. Rautaa jälleen. Menisi sinne pakkuun. Siinähän on jotain. Taas voisin veikata kyllä sitä kantaraudan palaa. Mutta puhdistellaan jälleen ja
Laitetaan parempaa kuvaa. Ja siinä ihan äskeisen vieressä. Olisiko meillä loput siitä äskeisestä palasta? Onpas kivasti siellä kannon alla. Tai juuren alla. Saadaankohan me tuolla ollenkaan pois? No minäpä kaivan sen tuosta ja katsotaan, saadaanko. Nyt on kyllä niin mielenkiintoisessa paikassa, että lähteeköhän tuo tuolta. Kyllä se irto, kyllä. Jaa. Ei ole varmaan näin pyöreä, olisiko kengästä. No en tiedä. Mut joo, uskoisin, että on siihen äskeiseen jatketta. Mut oli kyllä, se oli kasvanut tonne puunjuoren sisään. Vaati vähän töitä. Ihan hauska. Tuolla on tosiaan niin keskellä metsää. Mä tiedän, että toi tie menee, tuosta on nyt varmaan ainakin kilometri tonne päin. Täällähän on, olisiko ihan lähde. Hienosti tälleen kuusen juurella. Mut joo. Olisiko se ollut joskus aikanaan ihan kaivokäytössä? Hyvin tasainen 9.3 kirkas. Joko meille tulisi vähän jotain parempaa. Ei ole hirmu syvällä. Muotohan olisi voinut viitata vaikka sormukseen, mutta ei tämä nyt kyllä valitettavasti siltä näytä. Se on revennyt jostakin joku. Enpä osaa kertoa, mutta tämmönen rinkula siellä nyt oli. Olin jo ihan varma, että taas seuraava hylsy, mutta ei ollut. Tämmönen rinkula, jossa on tämmöiset reijät täällä. Tää on lovet täällä. Nyt en osaa sanoa mihin kuuluu, mutta kertokaapa te. Näin tuli kuljettua vanha tienpohja päästä päähän. Mitä löytyi? No hevosen kengän nauloja ihan semipaljon. Sama kuin noita hylsyjä, mutta sehän oli meillä jo tiedossa, että tässä tosi paljon metsästetään tällä alueella, joten niitä löytyi. Mutta selkeästi on kuljettu kyllä, koska niitä hevosenkengän nauloja oli paljon. Kyllä. Mukavastihan tuo aurinkokin tuossa alkaa nyt paistaa, mutta tämmönen oli tämä reissu ja ensi viikollahan me ollaan sitten siellä vanhan torpan mailla. Osa 2 tulee silloin ulos, niin
Se on siihen asti. Moi moi! Moi moi! Jos tykkäät videosta tästä, yläpeukkua sille pistä. Ja jos seikkailumme kiinnostaa, kanava tilaukseen laita.